Veikkausliiga-ottelu VPS KPV täällä Hietalahden Helsastadionilla päättyi sitten loppujen lopuksi 2-2 tasatulokseen. Päävalmentaja Jarmo Korhonen, tulitte takaa tasuriin. Miltä matsi maistui? No, tietenkin ensimmäinen piste. Se on tärkeää, että jokainen niin kuin ymmärtää, että se on myös henkisesti tärkeä. Ensimmäiset maalit. Miten me aloitettiin peli todella hyvin, heti maalipaikkoja oli siinä, oliko kolme taisi olla. Ja todella niin kuin napakasti peliin kiinni, mutta sit niin kuin, toki me tiedossa oli tämä Vepsun vaarallisuus nimenomaan tuon Morrisen kautta, mutta ei, niin kuin, ei vaan meinattu millään niin kuin sitä saada aisoihin. Se aiheutti meille ne ongelmat ja sen kun ne pääsi juoksemaan meidän linjaa vastaan. Mutta niin sitten 2-0 takaa tasoihin, niin vieraskentällä on se kova suoritus. On se kova suoritus. Ja itse asiassa tämä on vähän niin kuin jatkumaan sille Rops-pelille, että se on aika lailla samalla tavalla. Me siinäkin luotiin ihan riittävän määrä maalipaikkoja, mutta silloin vaan ei niin kuin lähtenyt. Toki tietysti, että ennemmin tai myöhemmin ne täytyy mennä, että jos jatketaan vaan samalla tavalla. Ja tänään se poiki sitten ne pisteet. Et kova piste, kahden maalin takaa vieraskentällä. Mm-hmm. Minkälaisella asentajalla tai taktiikalla te tulitte Vaasaan? No, me niin kuin aina puhutaan, että me vaan pelkästään puolustetaan. En mä tiedä, näyttikö se tänään siltä, että me vaan pelkästään puolustettiin. Et kyllä me mun mielestä pystytään jotain tekemään palokikasta tänä päivänä. Että tarkoitus oli, että pelataan niin kuin, ja uskalletaan pelata. Et kyllä sieltä niin kuin, tiloja löytyy. Loistava iso kenttä tuossa, missä on. Niin tilahan siellä aina löytyy jostakin, kunhan malttaa vaan niin kuin olla riittävän kärsivällinen, ettei pakota liian niin kuin nopeasti eteenpäin, se ei ole mahdollisuus mennä. Se, missä me oltiin VPS-jäljessä ja osittain Ropsiakin vastaan, niin vieläkin niin kuin kaksinkamppailussa meidän pitää vaan olla vielä härskimpiä niissä. Et siinä niin kuin se on ero ja sama Ilves-pelissä, mutta pikkuhiljaa me totutaan siihen. Pikkuhiljaa. Okei. No niin, Peikki, sulla on sitä vähän erilaiset. Tunnelma 2-0 johto ja sitten se menetettiin. Se rupesi nyt pelistä, oma näkemys. No, jos mennään suoraan siihen, niin tehtiin 2-0 ja se tuli vähän varkain. Fabu tuli sisälle ja pääsi hienosti viimeistelemään takavistoon syöttöä 2-0. Ja puolella käytiin läpi, että mitä meidän pitää tehdä ja kuinka me ruvetaan rakentamaan niitä hyökkäyksiä. Me ei tehty niin, että me niin kuin puskettiin sitä palloa siihen keskelle ja menetettiin sitä. Ja sitten kun teet sitä tarpeeksi usein, niin niitä hyökkäyksiä tuli meitä vastaan, ne tuli pitkiä ja sen KPV teki hyvin. Et se on ihan seurausta mun mielestä siitä meidän pelaamisesta siinä tokalla. Sitten siinä lopussa vasta kun on 2-2, niin sitten me ruvetaan taas pelaamaan. Ja mun mielestä me passivoidutaan silloin, kun me johdetaan 2-0 ja odotetaan, että asiat vaan itsestään tapahtuisi. Ja ei tehdä niitä asioita silloin, mitä ollaan harjoiteltu ja mitä me ollaan tehty ja mitä pitäisi tehdä. Sitten se seuraa. Tuon näköistä silloin, että sitten KPV hallitsee ja pitää palloa ja me odotellaan vaan. Ja sitten kun saadaan pallo, niin sitten ollaan liian passiivisia mun mielestä omasta tekemisestä. Ja sitten onko sulla joku ajatus siitä, että mistä se johtuu? No varmaan se, kun 2-0 ja pitäisi voittaa, niin sitten se voi olla, että sä passivoidut siinä sitten. Että siihen liittyen, että johtoasemassa. Ja juuri näin. No niin, tiedotusvälineet. Mitäs kysymyksiä teillä olisi? No Petri, KPV pääsi parikin kertaa laadukkaisiin laukauksiin boksi ulkopuolelta. Oliko tämä osa-alue pelistä jotain, mistä puhuttiin ennenkin peliä? No meillä on ollut nyt useammassa pelissä niin, että kun vastustajilla on hyviä laukoja, jotka tulee sinne Helmkeen ja Eijerman ja muita, niin kyllä sitä on käyty läpi. Ja tiedetään, mihinkä ne pallot, koska me voitetaan aika usein ne ykköspallot ja kakkospallot tippuu yleensä johonkin, niin ollaan sitä käyty läpi ja puoliajalla vielä muistutettu siitä, että ihan normi asioita. Ja sitten lisää kysymyksiä. Ne laukaukset lähtee vielä kauempaakin, että kun on hyviä laukauksia. Selkeitä muutoksia vähän pelikuvioinnin ja onnistui aika hyvin, eikö? Minä tuli laijalle alusta ja oli tosi vaarallinen. Joo. Sitten loukkaantumiset, niin kaikki, jotka tuli sisään, niin onnistui tosi hyvin. Joo, se niin meillä on nyt ensimmäistä kertaa, mitä me aloitettu tammikuusta, ensimmäistä kertaa nyt oli niin
että meillä on, on kutakuinkin nyt kaikki pelaajat käytettävissä, että me päästään treenissä pelaamaan myös isoa peliä. Ja kilpailutilanne niin kuin näkyy nyt ensimmäistä kertaa. Et, niin kuin sitä toivoisi tietenkin, että se sama tilanne olisi heti kun me aloitetaan pre-seasoni, mutta eihän se niin kuin aina mennä. Ollaan nyt tuota, niin onnellisia siitä, että tässä vaiheessa se on. Toki en tiedä nyt minkälaisia vammoja siinä tuli, että näytti, että useampi tarvittiin jääpussia siellä. Mena on tullut koko ajan pikkuhiljaa vahvemmin ja nimenomaan treenikentällä on näyttänyt. On ollut reeneissä käytännössä meidän ykkösmiehiä ja sai paikan ja oli niin kauan kuin jakso. Toki ei ole pelannut hirveästi, niin sittenhän se tulee se noutaja siinä 50 jälkeen. Mutta hän on niin kuin hyvä pelaaja tähän sarjaan, että vielä kuoppii vaan niin kuin sarjan tavoille ja talon tavoille. Oli tosi paljon keskityksiä ja puuttu se mies, joka teillä on paras pääpelaaja niin tänään. Joo, et siinä mielessä Filip Särki nilikkaansa pikkasen torstaina, että ei välttämättä ole hirveän vakavaa. Et voi olla, että saadaan nopeastikin takaisin. Varmaan kaipa sitä. Niin, palloja tuli tänään boksiin. Palloja tuli tänään boksiin, kyllä. Kun lisää kysymyksiä. Mites Jarmolle? Teit ensimmäisen vaihdon jo aika aikaisessa vaiheessa, sitten tuli kaksi muutakin vaihtoa ihan niin kuin kohtuullisen ajoissa. Mitä sä hait näitä? No nämä oli niin kuin pakon sanelemia vaihtoja, että siellä ei pystynyt jatkamaan. Ja toi itse asiassa Pantsan vaihto oli, se meni suunnitelmien mukaan, että niin kauan kuin Mena jaksaa, niin sit päästetään Pantsa tuorena miehenä sitten tuota kehiin. Muut sitten jouduttiin tekemään vammeitakin. Ja jotka toki sitten vei vähän suunnitelmaa sitten, että mitä oltiin niin kuin varauduttu, että miten niin kuin mahdollisesti muutellaan sitä. Niitä ei pysty tekemään, kun tuli vaan. Onko vielä kysymyksiä? No niin, kiitos.